Tiedoksi, meillä on noin 30 seuraajaa tämän salin ulkopuolella, että varsinkin te, jotka istutte siellä, niin käyttäkää tosiaan isompaa ääntä, kun puhutte puheenvuorossa. Kiitos. Mutta osaamalla... Niin, se on tietysti hyvä, mutta oikea kysymys. Taloutta, otetaan se keskustellen läpi. Nyt mennään sen jälkeen tämä tilintarkastuskertomus läpi ja sitten sen jälkeen päätöksentekoon toimintakertomuksesta ja tilikertomuksesta. Tämä on tämä meidän seiskakohta. Anteeksi, tilintarkastajien lausuntahan tuossa kasikohdassa jo ja sitten sen jälkeen on sitten meidän vastuuvapausasiat. Mutta mennään eteenpäin. Teemu, ole hyvä. Kiitos ja kiitos hallitukselle, että kun minut kutsuttiin esittelemään tilinpäätöstä, mä en hallituksessa siis itse enää ole, mutta kun on viime vuonna aika lailla vastaamassa asioista, niin on hyvä, että minä olen täällä äänessä tässä tilinpäätösasiassa. Ja ensimmäisenä oikeastaan pieni kommentti kokousaineistoon. Siellä on kokousaineistossa ollut tilinpäätös, josta puuttuu yksi sivu. Mä tiedän, kuinka moni on tehnyt tämän havainnon. Sieltä puuttuu sivu 5, eli taseen vastattavaa puolta. Jännittävä sinänsä. Se löytyy nyt tästä pöydästä. Jos Panu laittaa sen vähän kiertoon, se on sieltä. Tilintarkastajien allekirjoittava versio on tullut meille ja lähtenyt suoraan jakoon. Ja nähtävästi kyseinen sivu on edelleen tilintarkastajien pöydällä. Leikkaisin näin. Kotipaatko siitä pikkuisen eteenpäin noita? Kunnollisena kokousedustajana itse havaitsin tämän puutteen tuossa tänä aamuna, kun kävin kokousaineistoa läpi. Mietin sitä, että hetkinen, nyt näyttää kyllä tilinpäätös erikoiselta, kun vastaavan jälkeen puuttuu jotain oleellista. Mä käyn läpi tilinpäätöstä, en ihan mitenkään numerotasolla, niin kuin en ole tässä salissa koskaan käynytkään. Se ei ole tarkoituksenmukaista, vaan keskittyen niihin oleellisiin seikkoihin, mitä sieltä oikeasti löytyy.
ja katsoen tässä kokouksessa tietysti katsotaan menneisyyteen, katsotaan ehkä vähän pidemmällekin menneisyyteen kuin painoarvostaan viime vuoteen. Katsotaan nyt vaikkapa tähän vuosikymmeneen noin niin tilinpäätöksiä, tilikauden tuloksen näkökulmasta ensin. Täällä on itse asiassa kaksi puheenjohtajaa läsnä, jotka ovat olleet vaikuttamassa näihin lukuihin. Tuolta löytyy, tätä löytyy Halmeenmäki täällä 10.11. osiosta kaatoo kootoo, oli sitten Pano, eikö näin? 12.13, joo. 14.15, Jaska Mäntyniemi ja sitten 16.17 suunnilleen Juha. Eli paljon porukkaa on ollut vaikuttamassa näihin asioihin tässä puheenjohtajan roolissa tässä tämän vuosikymmenen aikana. Tässä on paljon alakertaa, tässä on paljon yläkertaa, tässä näkyy maksujen muutokset jonkin verran. Tässä näkyy ehkä vähän myös niin puheenjohtajan temperamenttia. Ainakin mitä mä itse katson tätä näitä numeroita, niin mä vähän peilailen myös sitä, että minkälainen puheenjohtaja meidän milloinkin on ollut. Jos mä saan tämmöisen yksityisajatteluna tämmöisen oman analyysin, niin tästä sanon. Okei, vaikea sanoa itse asiassa 10.11, kun en itse ollut läsnä Halmeenmäen kaudella ollenkaan. Mä tulin 12 kehiin, mutta näkyy ehkä semmoinen panossa oleva niin kuin jonkinlainen pieni liikkeelle laitto ja vähän pieni muutoksen synnyttäminen. Maksuja ensimmäistä kertaa nostettiin silloin, lähtee niin kuin vähän ylöspäin, lähdetään niin kuin suunnitelmallisesti vähän nostamaan. Sitten näkyy Mäntyniemen ehkä vähän rauhallisempi ote taloudenpitoon, jos me tehtiin kaksi tilikautta aika tuhtia positiivista tulosta. Ja sitten näkyy ehkä suunnitelmallinen vähän semmoinen räväkämpi ote, sanoisinko, muotoilisinko tällä tavalla tämän loppuvaiheen. Jos katsoo kuluvaa vuosikymmentä kokonaisuudessaan, niin me ollaan tehty tänä vuosikymmenenä 10-17 tappiota 26 000 euroa. Eli muutama tonni per vuosi konkreettisesti. Ja silloin sit kun lähdettiin 2010 alusta, ensimmäinen päivä ensimmäistä 2010, niin tilillä on ollut rahaa varmastikin valtiorahalla ton verran. Eli meidän omaisuus on ollut sitä luokkaa. Me ollaan tultu aika lähes nollaan itse asiassa pikkusen alle niin sanotusti tuossa 17 loppuun kun tullaan. Eli suhteellisen balanssissa kuitenkin pitkässä juoksussa. Ja sitten mä oon jakanut vielä tämän tuloksen kahteen osaan, niin 17 osalta, koska siinä on käytännössä kaksi rakennetta. Siinä on meidän toiminta, varsinainen toiminta, se toiminta, mikä on vertailtavissa edellisiin kausiin, joka on tämä kaveri, miinus 23 000 vähän päälle. Ja sitten siinä on Vierumäen hanke, joka on erillisrahoitteinen, erillisesti raportoitava, mutta meidän tilinpäätöksen luvussa sisällä, joka sitten nostaa, koska se teki tappion, niin kuin teki, niin nostaa se viime vuonna tappion 36 tai melkein 37 000. Tämä tämmöisenä niin ikään kuin isona kuvana. Jormakin varmaan muistaa näitä aikoja, kun oltiin tuolla liikenteessä, kun sä olit vielä läsnä. Niin isona kuvana ja kokonaisuutena me ei kannata katsoa niin yhtä yksittäistä vuotta välttämättä tässä kohtaa, vaikka me tilinpäätös käsitellään, vaan katsoa isompaa kuvaa. Se on aina olemassa. Sitten se, mitä Markokin tuossa mainitsi, että meidän sisään tuleva raha, kun sitä katsoo, ja tässä nyt varainhankintapuoli, eli lisenssit, jäsenmaksut, turnausmaksut vastaavat, plus valtionavustukset yhteenlaskettuna, näyttää käytännössä täältä. Tämä on mun mielestä hirveän hyvä graafi kokonaisuudessaan. Tässä näkyy lisenssimaksuja ja ylipäänsä maksumuutokset täällä kohtaa. Tuolla menneisyydessä mentiin sillä perusrakenteella, lisenssi oli 60 ja sen mukaisesti myös kaikki muutkin maksut. Sitten ne alkoi pikkuhiljaa nousemaan ylös. Ja lisenssikorotukset on tuossa välissä. Joo, ja tämä näkyy sitten käytännössä viime 2017, jota me siis tarkastelemme nyt, näkyy sitten niin kuin isoimpana luonnollisestikin melkein 200 000. Se on, jos vertaa tuonne 10, 143, 196, niin me voidaan, sanoisinkin näin, että onnitella itseämme putin hyvästä duunista tästä näkökulmasta. Meidän varainhankintaavustustuotto kokonaisuus sinällänsä on kasvanut loistavasti tämän vuosikymmenen aikana. Tässä näkyy tietysti se erityisavustus, 20 tonnia Vierumäkeen avustustuottopuolella. Tämä on mielestäni hirveän hyvä graafi, meidän pitää olla onnellisia ja iloisia tästä. Me tehdään hyvää duunia tällä varainhankinnan puolella. Sitten katsotaan viime vuotta ja mietitään syitä tilikauden tappioon. Meidän budjettimme oli siis nolla budjetti, ei tappioita penni latinkia. Me tehtiin 36 600 rapiat päälle tappiot. Meidän ennusteemme tilikauden aikana oli, että me tehdään 15 000
toiminnalliset tappiot. Ja tässä me hallituksessa ollaan puhuttu. Me ollaan todettu kokouksissa, että me tehdään tappiota 2017. Mä oon itse käyttänyt, katselin pöytäkirjan läpi, niin termiä maltillista tappiota. Se lienee ehkä pikkusen harhaanjohtava termi. Ei 15 tonnia tappiota maltillinen ole tappio, se ihan oikeasti semmoinenkin on. Mutta kuitenkin me ollaan tiedetty, että me tullaan tekemään tappiota. Tuo 15 tonnia nyt aina. No me tehtiin varsinaisen toiminnan puolella 23 tonnia vähän päälle tappiota. Joo, enemmän kuin 15. Kyllä. Syitä siihen konkreettisesti. Henkilöstökulujen nousu on selkeä ja konkreettinen syy siihen, että me tehtiin tappiota tietoisesti. Tämähän on operatiivinen syy luonnollisestikin. Se, että on pelkkä Marko, yksi henkilö vastaamassa kaikesta, niin ei se vain yksinkertaisesti sulaa. Me tarvitaan lisää käsiä, me tarvitaan lisää henkilötyövoimaa. Viime vuonna me myös kokeiltiin aika laajasti palkkatukirakennetta, osittain menestyksellisesti, osittain se tuotti meille, sanoisinko näin, hallinnollista stressiä hieman, että me saadaan se koko porukka ikään kuin toimimaan myöskin. Se näkyy tuolla tilinpäätöksen luvuissa sekä palkkakulujen suuruutena että myös samassa ryhmässä olevana palkkatukituottona. Se oli yksi oleellinen syy. Toinen oleellinen syy, mikä näkyy tappiossa, on avautiorolla 5000 euron alaskirjaus, vanhan luottotappion alaskirjaus. Vuodet 2011. Saattoi jopa olla itse asiassa aikaisemmin, kun tuossa aamun mietin, että oliko se 10 vai 11, mutta kuitenkin. Olisi 11. Niin me kirjoittiin se nyt tänä vuonna alas. Se ei siis vaikuta rahavirtaan millään tavalla. Se on raha, joka olisi pitänyt saada 2011, mutta ei koskaan saatu. Jossain vaiheessa pitää sen laittaa pois. Se tehtiin nyt. Näkyy siis tämän vuoden miinuksessa. Jos siis ihan tarkkoi ollaan, niin otetaan tosta 5 tonnia. Pannaan se tonne. Ja sitten muutamia pienempiä elementtejä, itse asiassa edes muutamia, vaan useampia semmoisia elementtejä, jos tulee jonkin verran muuta, jokseenkin ennakoimatonta kulunkia verrattuna budjettiin. Sitten puhutaan muutamista tuhansista ehkä pikemmin. Nämä isot tekijät varsinaisen toiminnan puolella. Sitten meillä on Vierumäen veljeskansanottelu, joka otti vähän tuhdimman hitin, 13.394. No, kaikki tietää, että 10 000 euroa jäi saamatta sponsoritukea.